Nelosen tuttu MasterChef on uudistunut. 18 julkista kisaa toisiaan vastaan keittiötaivaan kirkkaimmasta tittelistä. Yks! Oi. Keittiö ei ole niin tuttu kuin urheiluareena. Mä oon heittänyt pizzan seinään. Että... Tuomareina Tomi Björk ja Henri Aleen. Täällä on käytössä ne parhaat mahdolliset raaka-aineet, upea keittiö, välineistö, että voitte toteuttaa sen unelma-annoksen. MasterChef 10. helmikuuta. Katso Nelosen, Jimin ja Livin suosikkiohjelmia. Myös ruudussa.